Sipulin lähdettyä hankkimaan resursseja. Minä ja Itsepä jäimme beissille. Me kunnes. No niin, mitä me voitais tehdä? En mä tiedä. En mä tiedä. Tää Sipulin bildama portti on kyllä aika hieno. Joo. Niin on. Mitä? Ketä nää on? Mitä? Tapan näitä. Aja Itsepä, tapan näitä. Itsepä. Epe. Mitä? Tapan näitä. Ja mä oon tappamassa. Mulla ei oikeesti olisi hirveästi resursseja oikeesti näihin fighteihin. Maseesta koko ajan kuluu duraa. Hyvä. Guikloi. Oikeesti mikä nää näitten nimet on? Onks tää vika? Matala. Mä tapoisin Masella. No? Okei, Quickly on was slain by Itsepä. No, Yes. mitä? No, joo, mennään nyt tokas tonne. Joo, Mitä? niin mennäänkö tonne meidän beissiin? Joo. Tää meidän uusi beissi olikin aika hieno. Eikö ookin? Tupla Sipuli, joka rakensi portin. Jep. Siis, Käydäänkö Riikerro? minne... Ei tarvii reker. Siis Better do. Voiko tässä kalastaa? Voi. Ei oo onke. No. Mä voin tässä vartioida. Ei oo pakko. Ei me kyllä tarvita. Ei meidän tarvii. Kuka sä oot? Hieropio! Aja. Me kauemmas. Tämä tapausta. Haluatko fightaa? Tulitko fightaa? Sä tulit Mä tulin rauhassa. Mä haluan voittaa. Niin monenkaan ikkaas, mä niinku... Aja, laita sitä takas. Sä näytät Oho. aika köyhältä. En mä sitä oikeesti oo. Joo, mä näytän tosi köyhältä. No. Joo. Mut sitten jos mä näytän tää sulle, mut sä et ota täältä mitään. Tuu tänne. Et ota No täältä. kato mun offhandia. Mulla on parikymmentä näitä. Joo, täällä on meidän secret stash. Älä... Mulla on vähän enemmän kuin parikymmentä. Joo, siis täällä on meidän secret stash. En mä tarvitse kyllä mitään. Älä ota mitään. Onks tää raketteja? Täällä on Onks raketti. mä otan vähän? Ota Mä vaan. otan vähän raketteja. Itse Epetä on siis mun vanha vihollinen. Joo. Kun tää jatkaa? Tää on muus tiimiläinen. Mä löysin to roskiksesta. No. Mitä? Mä löysin sut. Siis mulla on näitä kartteja. Voisin pamauttaa sit ihan milloin vaan. Kyllä muukin on ICS. Älä ota. Älä pamauta, jos pamautat tässä. Meillä on nykyään, meillä siis, oot sä kuullut tosta tulivuorisivilisaatiosta? En oo. No, me ei oo alkanut nyt hyökkäillä ihan huolella näitä. Siis ne jotenkin aina löytää meidän basein. Aina! Me äsken mätkittiin niitä joku 10 tos. Ah. Niin tänne on alkanut hyökkäillä.
Joo. Ihan jokaiseen beissiin. Meidän yhteen saareen ja sitten tähän beissiin. Ja mistä täällä on vettä? Mä voin kalastaa teillä. Mä voin kalastaa. Tää on vähän... Musta tuntuu, että tää on liian pieni kalastamissa. Joo, mä tiedän. Tää tulee tää hyvää kamaa. No joo. Jätkät, meille tuli pieni ongelma. Mitä? Tulkaa kattoo. Mitä? Oh snap. Oh shit. Mitä mä puhuin näistä hyökkäyksistä sulle just äsken? Ilmapo tappaa. Ei oo pakko, nää ei oo hyviä pelaa. Ne on aina tällaisia botteja. Ei ne on niin huonoja pelaan. Ne ei osaa tehdä mitään. Karttaa vaan, karttaa! Rip Ghost. Oli paljon näitä tyyppejä on. Oliks siinä kaikki? Eikö täällä oo vielä? Tää on vielä. Mä tapan Beari. Tuolla vedessä. Kätsy, tää on meidän painajainen. Oh my days. Onne mä masetan tää. Oho. Ei sitä pysty. Venä, kyllä mä Pitää pystyn. jakkalla. Noin, nyt sä voit. Se purnas crispy. Ei tää äijä just... Mä käyn kattoo. Oliks tässä kaikki? Speedia näin. Tulkaa takas peissille. Äijä. Mulla Oliks ne kaikki? ainakin pitäisi olla kaikki koolla. Joo. Okei. Mä käyn hakemaan vähän raketteja. No sä voit olla kuin kotonas, mut sä nyt... voit sä sitten vähän auttaa meitä noissa hyökkäyksissä? Joo. Ei noin pahoin. Ei ookaan, mutta niitä tulee koko ajan aina lisää. Älä sano niinku net-pelaajia. Niillä on net-pelaajia. Ne varmaan tulee seuraavaksi. Toi on jo paha. Jep. Jos net-pelaajat... Mihin kätsy lähti? Dashasin drive. Kuitenkin kohta taas tulee lisää. No jep. Joo. Mä en oo, siis mun pitäis varmaan, mä en voi käyttää enää kohta Ei, tätä, siis mä en voi kohta enää käyttää tätä mun massaa, koska tästä loppuu kohta durability. Se on 164 duraa. Eikö sulla mintingiä? On. Mutta en mä jaksanut korjaa sitä. Mä voin heittää sen täältä XP. Äijä, sulla on tuolla XP-bot. Joo, aivan sama mua ei kiinnosta. Noniin, joo, Älkään kalastamista. joo. Guys. Meille tuli taas pikku problem. Mitä? Onks se näin vähän vaan? Näin vähän. Näitä taitaa olla enemmän, servulagaa. Mitä? Näillä jollain on netheriteia. Joo, näitä on vissiin vähän enemmän kuin tää servulaga. Joo, näillä jollain on netheriteia. Joo, tää servulagaa. Joo, mä käytän niinku windeinä oikeesti. Tappakaa näitä nopeasti. Joo, tää vähän lagaa.
Äijä lentää! Kattokaa! Kyllä tääkin. Nää tais lähettää vähän liikaa botteja. Ehkä. Onks nää muka botteja? Ei tää enää lagaa niin paljon. Nää tais... Onks nää botteja? Nää näyttää kyllä oikealta No nää... Tai no... Nää on niin... Kato, nää on niin huonoja pelaa, niin nää niinku on botteja käytännössä. Tappakaa nää. Tää kyllä lagaa edelleen ihan yhtä paljon. Tapoin netti. Kätsy. No. Tää serkku vähän lagaa. Sä et voi ampua tota. Miksi? Koska täällä sataa. Sataa. Täällä on jotain 2 tyyppiä. Nää ihan... Miten tää jäi kuolee? Miksi tällä yhdellä tyypillä ei oo armoreita? Niinpä. Ding dong! Mä tapoin net-pelaajan. Mä tapoin sellaisen jo Mä oon äsken. tappamassa. Se kuoli Falle. Mitä näitä tuli lisää? Äijä, toi oli hyvä. Mä tapoin JR Lappi! Äijät. Voi. Meille tuli taas nää yhdet jätkät. Ne on kaikki Mitä? nettei. Jerlapio. Nää on niin... Nää vaan paranee ja paranee. Joo, no. Käytä niitä kortteja itse Epe. Itse Epe käytä kortteja. Mä olisin joinkannut ton. Käytä kortteja. Missä nää kaikki on? Mulla ei oo railei. Mulla ei oo reilei. Mä en nyt astaa, jos se menee veteen. Hyvä. Oliks Ei tä... nyt astaa, nopea. Onks tässä kaikki? Ei, tässä on vielä Mä mega jätkä. Noin. Mä otan noin. Hei, täällä on sulle cobwebi. Epe. Sorry. Epe, täällä on cobwebi. Näillä on expo-botlei. Oota. Mulla on itelläkin Ottakaa expo. kamoa jos haluatte. Nää on hemorikkat. Nice. Kamaa. Mä voisin itse yes. asiassa kantaa. No, net Onks chestplate. ne raketteja? Onks näillä net-housuja tai kenkiä? Eikö net-housut? On Oh, tuossa on täällä. net-housut. Täälläkin. Täällä on kypärä myös. Mä säästän noin. Oh, kiitti. Tässä on kypärä. Mä otan noin. No mä laitan mun EC.
Mitä mä... Mulla tuli ylimääräisiä perlejä. Okei, mä käyn viemässä noin baselle. Minne tää jätkä menee? Minne sä meet? Mä tarvii ohkeet. Joo. Oota. Olisiko tää Oota, tää on botti vielä. Tää on botti, mä käyn hakeessa. Äijä. Mitä? Että hyvä. Nyt kun loppu. Siinä pitäisi olla kaikki. Niin pitäisikin. Jos näitä vielä tulee lisää oikeesti. Näitä ei voi tulla enää. Mä oikeesti näen yhden. Mä legit näen yhden. Näetkö? No sitä tyyppiä ei oo enää. Tuuko? Vihdoin mäkin on net full. Pitkästä aikaa. Ihan PTV. Mä en tullut tonne Auhan puolesta. Mä tulin siitä. Mä voin tappaa sut, katso. Mulla ei oo potionet. Tarkoittaako tää nyt sitä, että... Tää tappaa meidät. Mä tuun ottavana. Mä oon jumis. Katso, onks loputut? Ei. Ei mulla oo mitään pottuja. Mä näen legit taas yhden sellaisen botin. Katso! No, Katso! Missä sä oot? täällä. Mulla on potut! Tää jätkä on... Tää on ihan sika hyvä, tää on sika hyvä. No, mavebis. Ospa vettä. Mä veti. Te ette tuu enää elää tänään. Suosittelen holdaa sinuna Meno. totemia. Holdaa totemia ja jos et halua kuolla. Toivottavasti tää kuolee. Mistä äijä vaan tulee? Äijä tää eka käyttää meitä hyödyksi jotain niinku jotain noboi vastaan, että se saa gearia. Ja sitten tää käyttää meidän secret stashia siihen, että se saa raketteja ja siihen, että se tappaa meidät. Siis miksi me luotetaan ikinä johonkin tällaisia? Katso. Mulla on potut. No sitä kyllä tarvis! No, tän. Mun mase! En muista. Voitti mua! Yes sir! Tapas. Jos me ei oltais oikeesti äsken noin netpeläyttäjä olisi tullut tänne, niin mä en ois saanut ikinä näitä. Mä oisin Ootko joutunut... sä jo ottanut ne pelaajat tänne? Joo. Mä tiesin. Katso. Mä arvasin, että joku kertoo näille. Niille. Eli sä oot tulivuorisivilisaation kätyri. Lipe, mä pottu. Mä katson. On yksi niitä omistajista. Vivo!
Mulla loppuu ihan just toteamit. Mä melkein masetin sua. No fakta miakka. Lepe. Katsu. Mulla loppuu toteamit. Käy hakee. Äijä. Äkkiä. Ai, älä tuu eteen! Are you Sorry. dummies? No. No nyt tääkin regearaa täällä! Ei jos ikinä pitänyt kertoa kenellekään tuntemattomalle tästä paikasta. Äkkiä. Tuulos! Tuu tänne! Onko... Äijä elytrameissa. Oispas lounasarroivet. Mitä se huovines on? Oispa Mitä se huovines? hidas tippuminen arrovet. Ai slow fall. Just hän. Katsu. Auta! Mä oon tulossa. Okei, ei kyllä siltä näytä. Ai, mä Se kävin meni vaan meidän ringiä. stashiin! Äijä, tule tänne! Sä kyllä pärjät ilman meidän stashia. Äijä, sä oot kuulemma rikas. Niin se väittää. Ei se taida pitää paikkaa. Oh my days. Oikeesti. Blokkaa. Epe, mä pärjään blokkaa se. Epe, Mä blokkasin. Eiku Ender Chestillä. Monella Ender Chestillä. Ai sä voisit legit lähteä. Oh! Okei, kiitti. Melkein mä sätin sut. Omades. Oh my days! Me mui! Ai kun sä vebaat mut! Mä poppaan. Miksi me luotettiin ikinä johonkin Jerlapioon? Eikö osaa pelaa flättiä Jerlapia? Joo, jos tää yksi ei masses. Katsu, älä maseta, tuu vetää flättiä. Tää vois kyllä... Mä KBV. Eikö onko mukaan? On mun KBV. Joo ja... Oli massesta. Flättii poju. Mitä? Voit lähe jo. Sä rikas pelaaja, sä tarvii meet Mä en oo mihinkään. lähtemässä ennen kuin jompikumpi kuolee. Siis oikeesti mä en tiedä onks mun päässä mitä 15, vai onks mun päässä jotain 27 000 Netherite-palikkaa vai miksi sä tuut tänne? Tää on ihan vauhuttunut aika mukava. Eikö Ai, sä siis olet mä olen vallan. niin eikä pitellä? Mä saan teidän uusi. Hitto mun päässä on varmaan stäkki Netherite-blokkeja. Se Poppasin. vaan haluu tappaa meitä. Mun päässä on 20, mun päässä, mä sain just legit. Mun päässä on mun päässä on 64 Netherite-blokkia. Sun päässä ei oo mitään, vaan meidän pitää nyt tappaa tää, ei mietitä mitään väitä.
Eikö siis niinku Netherite, niinku kyllä sä tiedät mitä mä meinaan. Se menee yläkautta, se menee yläkautta. Mä oon täällä, mä oon täällä. Äijä, haluut sä yhden jutun, haluut sä yhden jutun? Mitä? Mun on sun takia, mun on pitänyt etsiä näitä. Sä oot puhunut, että sä haluut nää. Kato. Onks mulla smithing table? Venä, multa löytyy. Kun mä otan tuolta, noin. Okei, placeataan se vaikka minne. Vaikka tohon. Ihan sama. Mä laitan vähän eeseitä. Ota noin jos haluat. No chestplate mun ei tarvi. Oi ittä. Kiitti. Missä ne totaimet on? Mulla oli neljä. Monta sä droppasit? Monta sulla on nyt? 2. Sä droppasit mulle. En droppasinkin. Joo, Joo, mitä me nyt voitais tehdä? Hei, pitäisikö meidän vartioida, koska niitä, koska toi oikeesti teki paljon damagea toi HR-lapio. Ja vieläkö sun päälle asetettiin, ja se tuli metsästään vielä sua, niin... No äijä oli kunnon palkkion metsästäjä. Tuntuu vähän, että kohta tulee lisää näitä. Oikeesti. Enkä mä Okei, nyt ne alkoi liikkuu. Oli kiva sana netfullit muuten. Miksi nää juoksee karkuun? Koska ne on nössöjä. Oho, tää äijä löi mua! Niin nää yrittää fightaa, kun nää on niin huonoja. Tää äijä legit lyö mua! Osaaks nää pelaa? Niin muakin. Nää legit osaa pelaa. Jäi. Nää legit osaa, nää tekee damagea. Äijä toi heilutti sen päätä tolleen ouasti. Oliks tässä kaikki? Eikö tuolla on vielä yksi? Et mä vaan masettaa. Älä tule veteen, poju. Onks näet enää? Eiku, mä en oo vielä saanut tapettua tätä. Mutta pinko! Hyvä. Oliks tässä Vihdoin. kaikki? Joo. Mennään takas. Mun pitää mendata mun tätä. Tridenttia, tää on ihan rikki. 53 duraa. Mä näen legit ne. Näit Täällä on vielä yksi. Näit sä ton? Täällä on vielä yksi. Pommita Täällä. se. Pommita kartilla! Ei oo. Mä karttaan. Mä karttaan. Lyö, tapetaan te vaan. Mä karttaan! No karttaa. Tässä saa lyöä. Oho. Ei mitään. Mä luvasen kartin. Mä napasella. Miss? Tuolla. Oh my days! Täällä. Nais on tuolla. Okei, Venä, mä Venä. Onks sulla XPtä? Äijä. Onks sulla XPtä heittää? Droppa. Tiedätkö missä? Voi. Oota.
Tuu äkkiä. Mihin? Mitä siellä nyt on? Ei mitään. Mä mentäsin mun... No. Mitä me voitais nyt tehdä? Noita hyökkäyksiä on tullut Matti. Noita hyökkäyksiä tulee ehkä vähän liikaa. Vissiin. Mä kuulen. Sulla on toteemi. Mulla oli Shield Offenders. Vihdoin ne lopetti tää hyökkäämisen. Venä, nämä jotain tyyppejä. Ketä? Nääksä sä noi? No nittei vielä. Nää tekee muuten varmaan damage. Eiks nää uskalla attakkaa? No niin, alkohan tää lyömään. Ravstone. Mistä nimi on Ravstone? Mä likin poppaan näille. Mä poppaan näille. Okei, se oli Faldi. Tää heiluttaa päätä. Okei, tässä on pikku vesilammikko, mä ehkä pommita. Tää on aggressiivinen. Katsy. Mä voin pommittaa. Onko nyt kaikki? Mä en tiedä. Miten noin voi leftaa kahdesti? Mitä sä teet? En mä tee. Jos nää vielä yhdestikin tulee. Mä en jaksa. Tää on niin oikeesti. Venä, tuolla oli ehkä. Jot, mä näen. Katsy. No, Mä oon tällä Riger paikassa. stashil. Niin stash. I mean stash. En oo käyttänyt ollenkaan Breeze Rodea. Mäkään en oo oikein yhtään käyttänyt. En mä oikeastaan tarvi mitään. Mä ehkä vähän... No, Onks täällä EC? Ei. no nyt on. Hei, kato mikä mulla.
Oh my days. Näitä hyökkäyksiä tulee aivan liikaa. Ai, missä sä oot? Siis musta vähän tuntuu, että näitä hyökkäyksiä on tullut vähän liikaa. Joo, vissi. Jo- Äijä. Jos mä, koska mä ja Sipuli käytiin tuhoon se koko sivilisaatio. Ja niitä tulee vieläkin. No näköjään. Toi oikeesti tuo on paha. No. Hei, pitäisikö meidän käydä luuttaamassa näitä? Mitä? Näitä tyyppejä, koska niillä on netgearia. Mä en enää ehkä tarvi. Ja, mutta niillä on muutakin kuin netgearia. Äijä. Jos me mennään luuttaa, mulla on tyhjä suukkeri. Me. Äijä, chillaa. Onneksi se JR-lapio oikeasti lähti. Jos se, niinku, se kuitenkin tulee tyylin kautta. No. Sitä. No. Jähänpä odottaa, jos tänne tulisi jotain tyyppejä. Ai. Oh, kato. Nyt on tullut Oikeesti näitä on ihan liikaa. Mitä? Pimeys? Kato pimeys. Miksi tää tappaa mua tää pimeys? Kuka tää pimeys on? En mä tiedä. Tuolla. Oikeesti tää pimeys. Pimeys. No äijä on sillä ainakin mase. Tää on aika tough. Äijä tuli tää Servu ainoa tyyppi, jolla ei mase. Minä. Katso. No. On mulla silleen mase, mutta en mä tykkää käyttää sitä kovin. Mä voin antaa sen vaikka sulle. En mä tarvi. Ollaan 2. Se oli Wincharge. Kuka tää pimeys on? Vaittaaks tää meitä vastaan? Eiku, ei vissi. Okei. Kiitti pimeys. Kiitti. Siis meitä auttaa aina joku kaikki randomajat. Jep. Pimeys. Katso. Onko pimeystä? Venä. Mä löysin tää yhden servu harvinaisilta. Missä sä oot?
Mitä? Ei mitään. Mennään. Sanoit, että sä löysit Niinku- jonkun servun harvinaisen jutun. Joo, se oli... Mä luulin eka. Mä eka katsoin, että siellä oli superase. Niinku, onks toi nyt vähän Tää tappaa näitä. Mennään kattoo. Noita on vielä. Mihin se pimeys lähti? Se on täällä. Mä näinkö se lensi? Mä näin, se heitti joku pöärlin tai lensi. Ei Mä häiritä näin, se sitä heitti pimeyttä enempää. Okei. Se on joku chill. Lähetään paseille. Lähetäänkö tonne stashi? Sä voit oota, mä jään vielä hetkeksi tänne taistelutantaralle. Tuolla. Ei kun ne on mun, Tuli ne on auto. tänne. Please, anna mullekin tappoi. Kyllä näitä on ihan varmana vielä. Niin, mä oon täällä. Itsepä. Sä oot siellä. Äijä pottas jonkun invise. Äijä, mä tuun. Onko se... Mä näin äsken jonkun invispartikkelit. Kova. Äijä. Onko sulla mielenterveysongelmia vai mitä? Lössänköjä, bro. No voi niin. Mä kattelen tässä maisemia.
Äijä. Mitäs me nyt? Mitä? Ei mitään. Kuka toi on? Venä. Katsotaanko se? No noin. Mä tapaan tää. Ja et se Se oli meissi! Aija, Ota. oliko? Pimeys tuli! Pimeys tuli! Aja Epe! Epe! Äijä juoksee! Onks kukaan nähnyt itse? Epi puttaa! Puttaa! Peno. Tutta. Jes. Burras Tulla. crispy. Epi, meillä jäi diakamat. Kiitos, pimeys. Epe, sulla on diakamat! Niin sullakin. Voi hemma. Okei, mitä? Kiitos. Aija. Tää on niin trust kai. Kai oikeesti. Mennään mä näen yhden. Botti. Tää pelaaja. Bottipelaaja. No bon. Missä tää äijä? Äijä. Näköjään pommititte tänne pari. Joo. Pari tuli tapettua. Onko sulla yhtä totemia heittää? Oo. Tos. Meillä jää nyt nää diakamat päälle. Niin. Ei me jakseta käydä hakee. Niin, ja eihän me niitä mihinkään tarvita, niitä netkamoja. Kuitenkin jos toi pimeys pedre ja... No. Ei se pitrejä. Tois kypärä näyttää, että sulla olisi joku... Mikä mase sulla on? Windburst 1. Eiku, mut mikä mase? Miten niinku, mikä on se? Niinku, onks se Density Breach? Breach. Sama. Mulla on Density että Breach.
Lopeta. Mulla on muuten Strenaa 2. 5. Mulla on 1. Mulla on 5. Mulla on Strenaa. Mennään beisille. Minä base. On niin hyvä perketsi. Oho. Milloin Sipulit on ollut online? Se lähti silloin, kun sä rakensit tuon portin. Onks tässä läpö? Pitäis me alkaa rokkaa näitä? No. Vois. Tän on kopvabaa. Tästä mä voin aina vaan tälleen. Älä. Se oli breach, se ei tehnyt paljon damagea. Missäköhän se pimeys on? Mä tiedän. Where is the pimeys? En mä tiedä. Se on kyllä isona apuna. Nee. Tulis tänne ja auttais meitä. No, siis onko se katso. vähän outoa, että se on... Mitä? Niinku, miksi se antais meille paljon e-käppejä? Mulla on ainakin itellä 2. Se leftas. Pimeys left the game. Otetaan nopea kutti. Ai mitä me tehdään enää Mä täällä? menen kattoo vähän maisemia. Vois itekin tulla. Mä tässä varten, ettei tuu ketään. Kuka toi on? Ei sillä on varmaan ketään. Se on varmaan huijatma. Jäit lankaa. Mä kokeilen, onks tässä invisei? Ei olla. Eikö oo partikleja? Mitä? Mitä? Kato ylös. Pimeys. Pimeys. Oi! Täällä on Windburst 3! Kätsy, potut. Tepe, tuu tänne. Mulla on. Kiitos. Pohtasit mutkin tästä. Varo. Äijällä on elyt. Mulla on näissä diakamoissa. Mulla oli se diakamoissa! Niin. Ja täällä on netherite spare. Tuu faata. Ai ihan. Tuu faata. Oi vi. Tää pappa on mun puolesta totemista. Mulla on enää 2. Oh, mulla on yksi. Äijä, meidän on pakko käydä hakee netkammat. Meillä on pakko hakea netkammat. Ei oo pakko, kyllä me pärjätään.
Pimeys on kuitenkin sellainen tyyppi, että varmaan, että se vaan poppaa meidät ja sit siellä poppaa Sä et autotemme. kuole ikinä. Tää varmaan Mä sä... sanoin sulle, sä et kuole ikinä, mutta sä tulee sulle kyllä. Mä en ymmärrä mitä tää sanoo, kun täällä on tällainen voice changeri. Joo, mun loppuu totemit. Pärjät sä yksi? No, en tiedä. Koska ite en voi ainakaan itse, kun ei oo totemita. Mulla oli totemit. Moro! Tuu flätti. Sulla on breach, se breach-shuoppaa sitä! Okei. Tätä ei varmaan muutenkaan tehdä. Joo, en tee. Varo epä. Mä oon pakko poppaa tää kerran tää poju. On pakko saada popattua tää kerran. Jos tää pysyis maassa. Tää se... Ois tää servun logaa mulla jotenkin? Me maahan. Hitto kun tää masentaa koko ajan. Ja mun logaa. Tapa toi. Mä voin kopvepas. Jes. Lähde vetää. Lähde vetää. Musta vähän tuntuu, että täällä pojulla loppuu tottaja nyt. Vissiin. Ei loppunut. Lähde jo vetää. Ei oo oikeesti vetää. Lähden sit kun mä poppaan nyt. Tää voi lähtee. Ei kiinnosta sua. Epe, paljon sulla vielä on? On no. Yksi totemi. No. Ei oo kauaa. Joo, ei oo enää. Sillä ei oo enää totta meitä. Nyt se lähtee. Nyt oikeesti pakko saa ne netgearit päälle. Ja nopee. Ennen kuin tulee takaa se. Pitkästä aikaa pääsispä ees Rigearaa. No, itellä on EC:ssä kaikki potut ja tälle. Tässäkin on sit pottuivana. 2 pikkiä. Joo, mulla on mennä armorit rikki. Sama. Täällä on Jos se tulee takas.
Yrittä. Vois varmaan pitää yhtä tällaista enchanted tai tällaista vois varmaan pitää yhtä tällaista bottle of enchanting bottlea niinku Invis. Itellä on 3 tommosta. Mä oon niin regiarit. Okei, mä tarvin kyllä viinichargea. Mennään tonne meidän baselle. Vai mennään tonne meidän base sisään. Mennään meidän Regar stashille. Oota. Mä menen meidän Regar stashille. Mä menen meidän secret stashille. Jou! Jou! Hier Lapio! Epe! Miksi sä tulit takas Epe. tänne? Mitä? Äijä, miksi sä tulit takas tänne? Sä yritit tappaa meitä yksi Mistä puhut? Äijä. Mistä puhut? Sä tulit meitä joskus 2 tuntia sitten äijä bitreijäs meidät. En ees. Bitreijäsit. Mä oon ollut yksin koton. Äijä, sä tulit tänne, sä lähetit botit tänne. Sä itekin myös, sä lähetit botit. Mitä? Äijä, Oota. Epe, miksi sun pitää aina Älä hakkaa sano mitä nää? mä mietin. Miksi sun pitää aina hakkaa nää poissa, kun meillä on se Älä hakkaa Oota. tota. No, miten täältä Älä- toiselta puolelta saa nää kiinni? Älä sano... Arjuudun. Tässä on tikkaat! Eikö niin joo? Älä sano mitä mä mietin. No. Musta on ChatGPT-versio. Siis ihan samat armorit. Sitten se hakkas meidän kanssa parit laavasivilisaatio, tulivuorisivilisaatio porukat. Sitten se beatreas meidät, tappoi meidät melkein. Mitä? Joo. Tulos. Joo, ja musta tuntuu... Joo. Ja siis, Musta ei. no ja ne botitkin, niin ne ihan sikanobot pelaajat, siis ne tuntuu ihan sairaan huonoilta, ne ei niinku osannut pelaa. Okei. Okay. Siis ne oli oikeesti huonoja. Siis mikä on tulivuorisivilisaatio? Et sä Sä tiedä. omistat se. Joo. Miksi sä tekisit tollaista ees? Katsi. No. Miksi ees tekis tollasta, jos se olisi? No jos on kyllä ihan totta. Ui. Ootappa sitten kun se Jer Lapio tulee takaisin, niin mä voin näyttää, että minkälaista sotaa me käytiin. Niin Jos se tulee takas. tai kun se tulee takas. Niin jos kun. Missä sä oot? Tässä. Musta tuntuu vähän, että se ChatGPT yrittää vallottaa tätä servaa. Mä sanoin, että ChatGPT JR Lapia. Tai MPC tai botti. Tästä ei kyllä legit saa kalaa. Tuollahan se JR. JR! JR! Että näet sä nää cobwebit täällä? Mitkä cobwebit? Nää cobwebit. Joo. Niin, että... Joo, niin, että Niin, täällä on käyty pikku sotaa sellaisen pimeyden ja ChatGPT JR Lapion kanssa. Oh. Nice. Täällä käytiin pikku sotaa, kato näet sä nää cobwebit, joo, ja sitten tänne, sä et oo varmaan kuullut, mutta ne tulivuorisivilisaatiotyypit hyökkää tänne. En tiedä Oho. mutta hyökkää, hei. No, joo, mutta tee sä itsellesi rauhassa sitä kittiä, niin mennään tonne. Joo, mulla on jo se. Mä otin se jo itse. Anna, tuu tonne Baselle. Mulla ei yli aina. No ei mullakaan.
Mm. Ai se nyt Mitä äijä tekee? Äijä kopvebasta, mä näin. onko fightta libera? No ei, no niin chillatkaa. Onko se yhden maassa nykyään? Hei chillatkaa oikeesti. On. Äijä chillatkaa. Mä saan jotakin botilta. Jotakin, Oikeesti joka chill. seisoo. Mä tuun kohta, mun pitää tehdä yksi asia. Ei, ei, me tarvitaan apua. Oi. Joo. Mä käyn hakemaan ton, mä tiedän mihin se meni. Boti. Äijä. Mitä sä teit? Mitä sä teit? Tapetaan. Oota! Mitä? Tapa. Miksi sä tapoit sen? Eiku nyt me tapetaan napu. Olen kattikin. Mä selitän kohta. Tapetaan nää huoman jälkeen. Anna munkin tappaa paihin. No tapa. Mä oon vaan niin hyvä. Mä menen tappaa noin, jotka on tuolla... Mä menen tappaa, jotka on tuolla takaa. Wild Falcon. Katso. No. Tuo on typpä, tuu. No en mä hirveästi tykännyt siitä itsepästä. Tai no oikeesti oli se mulle tosi hyvä frendi. No, se taisi nyt kuolla. Tuolla... Pam. Äijällä on Powerade Rayle, kuin rikas sä oot. Mun detektoreille. Ja muutenkin mä oon aika rikas. Venä näitä detektor. No, kerro nyt, miksi sä tapoit ton itsepän. Siinä on syitä. Kerro. Back in the day. Kun itse oli vielä mun hyvä kaveri. Niin silloin se tappoi mut. Yhdellä SMP:llä. Mä vetään... Et halua tietää mikä SMP se oli. No. Sen omistaja oli Sipulits. Hei, Sä kuulit oikein. Sipulits. Sipuli! Siis mun tiimeetti. Joo. Niin back in the day, sen omistaja oli Sipuli. Se Sipuli adminaposoi sitä. Mä autoin sitä. Mutta mä autoin Sipulia. Mut sitten itse ei pelannut Engine. Ja bännäs mut sen servulta, koska se oli max kuolemat oli 5. Ja se oli mun 5. kuolema. Se oli pakkomankki. Mä en ollut siellä. Joo.
Ja nyt sä tulet kuolemaan.